Ollaan täällä Kempeleen hallilla. Täällä on Lari Otselaari luisteluleiri menossa ja tässä saadaan haastattelu Kärppien 11 syntyneistä Perttu Lipponen. Perttu, mikä on fiilis? Hyvä. Onko aikaisemmin Lari leirillä ollut? No en ole ollut. Ensimmäistä kertaa? Joo. Mikä on meininki ollut? Ootko tykännyt? Joo, on tykännyt. Ootko jo ajatellut, että joskus tulisit ehkä toistekin? Joo. Joo. Perttu, milloin oot kiekkoilu aloittanut? Muistatko? Olen 4-vuotiaana. 4-vuotiaana? Joo. Okei. Okay. Mikä sai aikoinaan innostumaan jääkiekosta? En tiedä, isä pisti sitten. Isä pisti luistelemaan? Joo. Okei. Okay. No onko ollut isälle, onko kiittänyt isää siitä, että kun aikoinaan vei luistelemaan? Onko tykännyt niin paljon luistelusta? Oon. Joo. Onko se tällä hetkellä parasta, mitä voi tehdä? No joo. Onko kivaa nyt, kun alkaa kesälomaa olleen kohta takanapäin ja alkaa kauet, niin ootakko kovasti? Joo. Onko Pertulla muita jääkiekon lisäksi? No, muita lajeja? On säpä. Säpää pelaat? Joo. Okei. Kärppien 11 syntyneissä pelaat kiekkoa. Joo. Onko teillä minkälainen joukkue siellä? Joo, ihan kova. Hyvä. Onko hyvä joukkuehenki? Joo. Onko saanut joukkueesta kavereita? Oon. Onko ollut yökylässä kellään joukkuekaverilla? Oon. Mahtava. No on hyvä kuulla tuommoisia, että saa joukkueesta uusia kavereita ja pääsee käymään yökylässä, niin sehän on ihan parasta, eikö? Joo. Joo. Miten tuolla kentällä sitten, niin mitkä koet, että on sun vahvuuksia? No, lämäri ja ihan luistelu. Lämäri ja luistelu. Joo. Ja nyt ollaan täällä Larin leirillä, niin hiomassa vielä lisää luisteluun tehoita vai? Joo. Joo. Harri Tapio vetää täällä noita fysiikkareeneja. Onko Harri entuudestaan tuttu? Ei oo. Mitä oot tykännyt Harrin fysiikkareeneistä? No, ihan hyvät. Joo. Onko Lari sulle entuudestaan tuttu vai? No, mä oon kattonut niitä YouTube-videoita. YouTube-videoita oot kattonut? Joo, ei siinä. Okei, kyllä. Siinä Puljujärvi justiin kävelee ohi, Perttu heilauttaa vähän kättä sinne. No. Miltä tuntuuko täällä näet noita NR-tähtiä täällä Kempeleen hallilla? Mä otan kohta Puljulta nimmari. Ota Puljulta nimmari. Lopetetaan haastattelun, niin pääset ottaa nimmari. Kiitoksia oikein paljon tästä Perttu haastattelusta. Ja kelle lähetät loppuun vielä terveisiä? Vanhemmille. Isälle ja siskoille ja Iskälle. Ja tuolle pikkuveljelle pikkusiskolle. No niin, mahtava. Kiitos Perttu haastattelusta ja tsemppiä jatkoon. Ja kiitos.